No niin, ja Ritakasarin miehistä nuoreen versio. Varusmies Heikki Ritakasari lähti. Aika lailla nyt menee käykäästä tuonne, mutta nyt pitää jo etukenohon mennä. Kyllä nyt täytää pohja kukaan tulla tähän isoihin luokkaan, en ota mikään. Ei se vimmukkaan tuo valmetta niin pahoa kuin ekalla, siihen putos. Aika lailla ylivoimainen pohja kyllä heitä tähän isoon.